salaista meille kerrotaan. Ja vielä kehoitetaan uskomaan, et kuuhun olis päästy lentämään. No huijaukseksi kyllä tiedetään. Mediat meitä painostaa, et mitään ei sais kyseenalaistaa. Niin kaikki eivät sitä ymmärrä, et maa on oikeasti litteää. NASA meille väittää, kun lavasteita näyttää, et kuussa olis käyty, sen valhe olla täytyy. En mä menis häiritsemään joo galaktista federaatioon. Nyt kuussa tuki kohtaa pitelee ja sieltä käsin meitä tarkkailee. NASA meille väittää, kun lavasteita näyttää, et kuussa olis käyty, sen valhe olla täytyy. Taivaan kannen kupu estää sen, et avaruuteen koskaan pääsee. Kun pinnalle voi mennä hengaamaan, ainoastaan mielikuvituksessaan. NASA meille väittää, kun lavasteita näyttää, et kuussa olis käyty, sen valhe olla täytyy.